No nythän meillä on kuoro on koottu kahdesta eri kuorosta, eli yliopiston sekakuoro Kassiopeia ja sitten Oulun kamarikuorosta. Ja meillä on tuommoinen 40 hengen kuoro, jossa on myöskin tämmöisiä aika pitkän oopperahistorian omaavia kuorolaisia. Kuoron roolihan ehkä taikahuilussa on vähän tämmöinen, miten mä sanoisin, vähän tämmöinen tietyllä tavalla ehkä isolla kuorolla tämmöinen tehosteluontoinen, että niin kuin sekakuoroa kuullaan siellä ihan kummankin näytöksen finaaleissa. Sitten kun kaikki muu teho on otettu irti, niin sitten laitetaan vielä kuoro laulamaan sitten viimeiset ylistykset. Toki siellä on sitten mieskuorolla myöskin hyvin tunnettu pappien kuoro siinä toisen näytöksen alkupuolella. Niin kyllä ne on semmoisia hienoja tehostehetkiä siellä sitten. Kyllä mulla on tästä nyt kyllä tosi hyvä fiilis ja siellä on kyllä näyttämällisesti ja sekä musiikillisesti myös niin tosi kivoja juttuja tulossa. Odotan kyllä todella, minne asti päästään.